No niin, Jami Kuparinen ja Häkkiradio taas täältä Turun Lokomosta, Cage 21. Mulla on tässä päämatsi voittaa Timo Juhani Tipi Hirvikangas, joka nappasi Itäblokin miehestä taas voitoon päämatsissa. Mitä susta tuntui siellä kehässä? Miten matsi meni? Ihan hyvin meni. Ei siinä kauhean ehtinyt tunnistelemaan, että piti hetken aikaa odottaa ja katsoa vähän, että miten se kaveri lähtee lyömään näin, että pääsee sitten lyömään omi vastalyöntejä sinne väliin. Mutta se taisi muutaman kerran löi, niin se taisi vähän pelästyä ja lähti heti jalkoihin ja saikin mattoa, piti antaakin päästä se ottaa mattoa, piti vaattaa päästä kiinni ja vetää se giljotiini, mutta se lipesi ja otin sitten sen jalan, kun se siihen se jätti. Niin. Miten sä oot näin hyvä näissä jalkalukoissa? Tuntuu, että kaikki sun matsit päättyi niin. No mä oon kattonut YouTubea. Selvä. Mites sulla oli tuossa edellinen matsi, oli Cagen mestaruudesta, vaitettavasti tuli siinä tappio, niin mites siitä sitten parantuminen sujuu? Että kestikö kauan, että tuli fiilikset takas otella vai? No ei, kyllä niin kuin nälkä oli heti seuraavan päivän jo, että ei siinä, enemmän se pettymys, mikä siinä oli siitä, että hävisi, mutta kyllä mä revanssi haluun ja tuoda se yön tänne Suomeen. Niin sä ajattelit tässä taas kotiyleisö edessä, niin antaako se semmoista niin kuin lisäpotkoa, lisäenergiaa? Kyllä se antaa, kyllä sitä aina ottaa kaiken itseä irti ja tuo parhaan esiin silloin, kun on kotiyleisö edessä ja tietää, että kaikki kannustaa, niin siitä saa semmoista positiivista energiaa itsellekin. Miten sulla meni treenaaminen tähän matsiin? Syyks kaikkia hyviä, pysyt ihan ilman mitään loukkaantumisia? Tähän piti alun perin joulukuussa otella jo, mutta siirtyi nyt, niin vaikuttiko se sun treenaamiseen? Ei vaikuttanut mitenkään, oli ehkä ihan hyväkin, niin sai vähän nauttia joulustakin, että sai syödä vähän kinkkuakin välillä. Haluatko lähettää vielä terveisiä kotiyleisölle? Joo, terveisiä kaikille katsojille ja ei kai muuta. Ensi kertaa. Hei, siihen viimeinen kysymys vielä sen verran, että mitäs tänä vuonna sitten, vuosi 2013 tuo sulle tullessaan vapauttelumerkeissä? Vapauttelumerkeissä, niin otan nyt varmaan yhden tai kaksi tässä näin ennen kesää. Yhden varmaan se Vantaan Cage ja ehkä yksi välis vielä. Se ei ole ihan satavarma vielä. Sitten joulu on sitten noin lukkopaini MM:t, mutta se ei ole sitten vapari, että se on lukkopaini. Onko ihan Suomessa vai ulkomailla nämä vapauttelumatsit tulossa? Ne on Suomessa, mä luulen molemmat joo. Turha on lähteä mihinkään, jos saa Suomessa otella. Et on se mukavempaa, kun ei tarvi mennä lentokoneelle mihinkään ja kaikki aikaerot ja tämmöiset. Mieluummin mä täällä ottelen ja tuo sitten kovempaa sälliä vaan vastaan joka kerta, niin se käy mulle ihan hyvin. Hei, siitä muuten vielä piti kysyä, että mä kattelin tuossa eilen, oli postattu haastattelu, missä mainitsit, että piti vähän painoa pudottaa, niin mitäs se sujuu? Ihan hyvin. Mä kylvys oli ja saunas. Hyvin se meni. 6-8 mä lähdin ja 6-3 vedin siinä yhdessä vuorokaudessa. Niin se oli ihan simppeli homma, että nyt varmaan joku vähän päällä 70 painoa, että hyvin on tullut takaisin kaikki. Hei, onneksi olkoon voitosta, ei mitään muuta kuin hyviä jatkoja. Kiitoksia.